näkyy näistä oikein upeista koivun vihreistä lehdistä. Kesä on lopultakin saapunut Rovaniemelle ja pikkuhiljaa koko Lappiin. Ja kesähän on ennen kaikkea kaiken maailman kivojen aktiviteettien ja muiden vastaavien harrastusten ja muun vapaa-ajanvieton vuoden aika. Joten nyt selvitämme sitten, että mitä kaikkea ihmiset aikovat mahdollisesti kesänsä viettää, sillä loppujen lopuksi kaikista siistein homma on se, että Rovaniemellä on kohta 24 tuntia auringonvaloa, eli ei tarvitse edes nukkua. Mitähän sen ajan siis käyttäisi? Mä tuun nyt alas täällä. Olemme nyt saapuneet tähän Rovaniemen kulttuuri- ja viihde-elämän keskukseen, eli Sampo-aukiolle, tai nykyään Lordin aukiolle, ja saaneet myös ensimmäisen haastateltavamme. Eli hei, mikä sun nimi on? Matilda. Moi. Mitä sä ajattelit kesällä tehdä? No, mä oon lähdössä tuossa pari viikon päästä Bangkokkiin, jossa mun äiti asuu, ja aion olla siellä kuukauden ja mennä Kambodžaan ja Malesiaan, ja sitten tuun Helsinkiin ja asun Ullakolla ja syön paljon jäätelöä. Okei, ja selkeästi tämä jäätelöosuus on jo tältä kesältä aloitettu. Mitäs makuja sä valitsit? Tässä on fatseriinaa ja mangomeloonia. Ajattelitko Lapissa viettää yhtään kesäpäiviä? Kyllä, nyt tässä vähän alkukesää aion olla ja ei ole mitään suuria suunnitelmia, mutta olen puutarhassa istunut ja lukenut kirjoja. Minkälaisia kesäsuunnitelmia on? Aika paljon pitää tehdä kouluhommia, että siihen menee aika paljon aikaa. Ja sitten pitää niinku kuntoa parantaa ja muuta, kun pitää inttiinkin ensi vuonna lähteä ja muuta semmoista, että urheilua ja koulua lähinnä. Urheilun merkeissä menee, että pitää reenata, kun pitää huipulla pysyä. Mikäs Rovaniemen tai Lapin kesässä on se paras juttu? No, kyllä se on se, että kun voi mennä vaikka rannalle viettää aikaa, niin ei tule sitä, että tulee pimiä, niin voi vaan olla vaikka viiteen saakka siellä. Onko jotain kesäplänejä? No, me ainakin skeittaa ja pelaa jääkiekkoa. Jääkiekkoa? Siis niinku talviurheilua kesällä? Joo, kun me harrastaa jääkiekkoa, niin... Aivan! Eli jääkiekko kai siis lopu silloin, kun lumeet katoaa tuosta maisemasta. Mitä sitten muut pojat ajattelitte tehdä? Joo, mekin skeitetä. No, skeittaa ja uin. Me aloitan tänä kesänä skeittaamisen. Ai sä aloitat nytte? Jännittääks yhtään? No kyllä vähäs. Onks mitään niinku tiettyjä temppuja, minkä oot asettanut niinku tavoitteeksi handlata tän kesän jälkeen? Ainakin kickflippi pitäis ainakin osata vähintä. Ootko te käynyt vielä heittämässä talviturkkia pois tuolla Ounasjoessa? Kaikki ollaan käyty. Ainakin 5 kertaa. Mie menen Hollanti. Hollantiin? Mennekö koko kesäksi? Vain heinäkuu. Oletko nyt sitten Rovaniemellä tämän kesäkuun? Olin, joo. Onko mitään suunnitelmia, millä kesäkuu sitten vietetään? Mulla kesätöihin. No, ajattelin lähinnä entisöidä pyöriä, tällaisia vanhoja uuteen uskoon. Ostella uusia hassunnäköisiä erivärisiä aurinkolaseja itselleni. Mikäs on tämän kesän niin kuin kohokohta? Onko jo tiedossa? No, johonkin festareille pitäisi lähteä tuonne Etelä-Suomeen, mutta ei ole vielä tiedossa mihin. Ja tällaisissa tunnelmissa on siis hyvä lähteä viettämään lyhyttä Lapin kesää. Ja siinä olikin meidän ensimmäinen Vasa TV:n jakso. Vasa TV kiittää ja kuittaa, mutta pysyiköhän valppaina, koska seuraava jakso tulee ihan piakkoin. Ei kannata missata sitä. Mutta nyt myös Vasa TV aikoo ottaa kaiken ilon irti kesästä.